Ainakin meidän porukasta. Mä tästä 99 porukasta sain sanoa. Eli man får prata. Vi kan börja sånt där. Yes. Tack. Jag börjar med att fråga hur många talar svenska. Inte riktigt. Ei ole. Lähdetään suomeksi. Joo. Terve kaikille, mun nimi on Karl-Johan Eriksson. Kiitos Jussille kun pyysi tänne paikoille tänään puhuu teille. Ja me katsoin tuosta teidän ohjelmalistasta, että siinä oli laitettu, että aiheena on talan eli lahjakkuus. Niin se on osa tätä aihetta. Mä oon täällä puhumassa siitä, että mikä erottaa sut huippu-urheilijana muista, jos sä haluat huipulle. Että tää on tosi hieno asia, että kaikki olette täällä maajoukkueleirityksessä, talenttiryhmässä. Ja mä oon 100% varma, että kaikki olette siitä ylpeitä. Mutta jos kysytään, että käsi pystyy, kuinka moni on tyytyväinen tästä, iloinen tästä niin kuin ylipäätänsä? Ja sitten kuka on iloinen, että olette maajoukkueleirillä? No niin, vähän paremmin. Mutta kyllä joo, mä huomasin, että ymmärsit sen, mitä mä lähdin hakemaan tässä takaa, että kuinka moni on tyytyväinen tähän tilanteeseen. Mä olen edelleen, että ei kukaan siinä vaiheessa. Mutta hyvä. Niin, siis tää on tää. Ainoa kiva kuulla, kun joku sanoo, että te olette menestyneitä, te olette lahjakkaita, te olette pärjännyt hyvin, te olette omassa ikäluokassanne huippuja. Se on tosi kiva kuulla aina tämmöistä palautetta. Mut mä oon 100% varma, että yhtä moni on myös kuullut sitä, että sulle ei riitä, sä et ole tarpeeksi hyvä, sä et ole sitä, sä et ole tätä. Ja sitä ei ole yhtä mukava kuulla. Mutta jos se muotoilee toisin sanoen, niin yhtäkkiä ehkä älyy, että siinä on jotain takana. Nimittäin mä oon 100% varma, että sillä tekemisellä, millä te olette nyt päässyt tänne, niin kaikki ei tule pääsee sieltä korkeammalle huipulle, jos te vaan jatkatte tekemällä samalla tavalla. Koska jos te kaikki jatkatte samalla tavalla tekemistä nyt joka päivä, kunnes te olette niinku omalla huipulla, niin teidän tasoerot ei ole kasvanut mihinkään. Ja siinä on tietyt tekijät, jotka vaikuttaa tähän, miksi jotkut pääsee huipulle ja miksi jotkut lopettaa, miksi jotkut ei ihan jaksa ja miksi kaikista ei tule ihan niin huippuja kuin mitä niistä voisi. Ja se on periaatteessa se, mistä mä tänään ajattelin puhua, että sen ei pitäisi olla vaikeeta, mutta mikä siinä on, mikä siitä tekee niin vaikeeta. Mä sanoin tästä itsestäni pari sanaa, itseensä aina kiva kehu. Toisen nimi on Karl-Johan Eriksson ja pelaan jalkapalloa HJK:ssa ensimmäistä kautta miesten joukkueessa nyt. Siinä on osa noista niin sanotusta saavutuksista, mistä mä oon ehkä eniten ylpeä itse, mistä tuli tohon. Ja mä oon itse pelannut myös jääkiekkoa semmosen suht pitkän aikaa silloin ala-aste yläasteella. Muita lajeja silleen epäsäännöllisesti yleisurheilua, koripalloa, salibändiä ja parissa käsipalloja, joilla on käynyt. Ehkä mä uskoisin, kun se laittaisi kentällä. Anyway, siinä on VSM:stä 2011. Siitä ollaan päästy nyt Suomen tuppamestaruuteen 2014 Veikkausliigassa. Veikkausliiga voitettiin ja Suomen Cup voitettiin ja tänä vuonna siis tuli mun oma liigadebyytti Interia vastaan. Ja pääsin myös pelaamaan tuossa Barcelonaa vastaan Olympiastadionilla, missä toi kuvakin on otettu. Ja sitten oli myös tää viimeisin ehkä niin sanottu saavutus, eli Eurooppa-liigaa Torinoa vastaan Italiassa. Ja nämä on kaikki semmoisia tapahtumia, jotka aina nostaa sitä motivaation tasoa, kun saa hyvää palautetta, hyviä kokemuksia. Pääsee sille kentälle, millä on aina unelmoinut, että on. Saa sen Italia-kauan, mikä on aina unelmoinut, että saa. Ja ne on totta kai tekijöitä, mitkä nostaa sitä halua menestyä entistä enemmän ja jatkaa tekemistä samalla tavalla. Mutta jos vaan laittaa näitä saavutuksia peräkkäin toisen jälkeen, niin kuin tuossa nyt on laitettu, niin eihän siitä niin tule mitään loppupeleissä, jos vaan jää tuijottamaan sitä, mitä on onnistunut
onnistunut, missä on onnistunut. Välillä on myös pakko miettiä sitä, että missä ei ole onnistunut. Mitä on tapahtunut, että tuossa vuoden 2011 ja 2014 välillä ei ole yhtään mitalia jalkapallon puolelta, ei ole yhtään saavutusta siltä ajalta. Mistä nämä asiat johtuu? Ja silloin meidän on pakko muistaa, että menestys ei mene suoraviivaisesti suoraan paikasta A paikkaan B. Kukaan ei tule koskaan kävelemään saavutuksesta toiseen tekemättä mitään. Siinä voi tulla vaikka mitä, siinä voi tulla loukkaantumisia, voi tulla motivaatio-ongelmia, voi tulla mitä tahansa henkilökohtaisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa siihen menestyksen määrään. Siihen voi vaikuttaa ihan mitä tahansa, puhutaan koulustressistä, jos semmoisia. Puhutaan siitä, että sä et nuku hyvin. Puhutaan siitä, että sulla on huono suhde sun tyttöystävän kanssa sille. Ihan tämmöiset asiat voi vaikuttaa siihen myös, mitä sä teet pelikentällä. Kun lapsellista ikinä onkaan, niin se voi oikeasti loppupeleissä vaikuttaa. Ja se on helppo laittaa kuvia, että niin kuin mä sanoin, että sen toteuttaminen ei ole niin helppoa. Sitten jos mietitään, miten tiet menee, niin tässä on tiivistetty tätä jalkapallon. Onko teillä vähän samankaltainen systeemi käsipallossa, niin kuin ymmärsi, että mennään ikäluokasta eteenpäin? Joo, jos tässä pudottaa pari pykälää pois, niin se on. Joo. Että on tämä sama systeemi, että aloitatte jossain, sitten pääsette eteenpäin siellä joukkueessa ja sitten kautta nuorten maajoukkueeseen, SM-sarjaan, A-maajoukkueeseen ja sitten tuonne perään, jos totta kai lisätään, että ammattilaisuus ulkomailla, jos haluaa ihan huipulle. Teille se on todennäköisesti Bundesliga se suurin. Mulle se voi olla englannin Valioliiga, mutta idea pysyy samana. Ja sitten tämän mun puheen aikana käsitellään myös, että mitäs kaikkea ei mene ihan niin kuin pitäisi. Ehdittiin tätä aihetta sivutakin nopeasti tuossa yksin kanssa, mutta kuinka moni tunnistaa tämän kuvan? Tietää tilanteen. 1. Ottelu on Suomi-Unkari 97. Peli on pelattu 90 minuuttia, vähän lisäaikaa päälle. Jos Suomi tämän ottelu voittaa, Suomi menee jatkokarsintaan. Onko se tasapeli sun? Ei Suomi johti? Joo. Jos Suomi voittaa tämän ottelun, Suomi johtaa siis 1-0, niin menee ensimmäistä kertaa koskaan MM-kisojen jatkokarsintaan. Kaikki on ihan innoissaan tästä, Suomessa ajatellaan, että voitto on varma tälleen. Mutta sitten 94 minuuttia pelattu jotain sinne päin, Unkari saa kulmapotkun. Se vedetään ihan kiireessä, siitä tulee huono kulma. Ja saadaan ensimmäinen, itse asiassa sen jälkeen seuraavat 5 kosketusta suomalaispelaajan kosketuksia ja pallo yhtäkkiä omassa maalissa. Kaikki ei jää ihan niin kuin pitäisi. Ja voitte vaan kuvitella, miltä niitä on tuntunut. Miettikää 5 viimeistä kosketusta omassa boksissa ja yhtäkkiä teette omat maalin. Tänne ei pitäisi teoriassa olla mahdollista, mutta näitä tapahtuu. Ja nyt mä haluan että mietittiin jotain semmoista hetkeä, kun teillä tuli ihan täys kardinaalimunaus, niin oikeasti epäonnistutte niin pahasti kuin voi olla. Koska jokaisella on joskus käynyt edes vähän sinne päin. Sitten kun teillä on tämä tilanne mielessä, niin te voitte miettiä, että oliko sen merkityksellinen arvo yhtä iso kuin tällä. Todennäköisesti ei, mutta henkilökohtaisesti ihan varmasti. Sillä on aina merkitystä. Ja niistä ylipääseminen kertoo henkisestä vahvuudesta. Siitä, että te olette nyt täällä sen jälkeen kanssa, kertoo myös henkisestä vahvuudesta. Kertoo jotain teistä pelaajina ja ihmisinä. Ja se on jotain, mikä tulee kans olemaan tässä käsittelyssä. Puhutaan aika kattavasti siitä, mitkä tekijät tarvitaan sitä varten, että päästään ihan sinne huipulle. I have failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed. Kuinka moni tietää tästä lauseesta jotain? Ja kuinka moni on tämän lauseen kanssa samaa mieltä? Eli osa on sitä mieltä, että epäonnistumiset johtaa menestykseen. Onko näin? Ihan niin mustavalkoista mä en väitä sen olevan. Tuossa on ajatus takana, mä oon siitä samaa mieltä kanssa. Mutta epäonnistumiset, nehän voi johtaa todella moniin asioihin. Ja ehkä viimeinen niistä on menestys suoranaisesti.
Koska mä voin olla 100 varma, että jos mä epäonnistun 5 ottelussa putkeen, mä tuskin valitaan liigan parhaimmaksi maalivahdeksi. Se on vähän tämän takana, että sen sijaan, että jos miettii niitä epäonnistumia yksitellen, niin miettii, että mitä niistä voi kaivaa itselleen, miten sen voi saada itselleen hyödyksi. Mitä sä voit hyötyä siitä, että sä epäonnistut ottelussa? Ja niin muuten, tietääks kukaan kuka tämän lauseen on sanonut? Käydä ei mitään hajua. Pienitäkään veikkausta. Michael Jordan. Että siinä voi miettiä, että jos hän on sitä mieltä, niin kai tuossa on jotain perään. Sitten tässähän tämä oli, että huipulle tarvitaan siis vähän muutakin kuin pelkästään onnistumista. Se ei mene ihan suorana janana ja siinä on sitten vaikka mitä tekijöitä taustalla. Ja nyt on tarkoitus vähän vilkaista, mitä kaikki sen kokonaisuus vaatii, että me saadaan se paketti toimimaan. Ja mä en ole täällä sanomassa, että te ette tee mitään oikein. Todennäköisyys on, että te teette monta asiaa väärin. Ja yhtä todennäköistä on, että te teette myös jotain oikein. Mutta suurin syy siihen, miksi Suomesta tulee ylipäätänsä niin vähän huippu-urheilijoita nykyään enää, on mun mielestä se, että me ei itse tajuta sitä, kuinka paljon me tehdään väärin, kuinka paljon me ei tehdä tarpeeksi hyvin. Ja siinä ei ole mitään vikaa, mutta siis mä sanoin, että jos mä saan jonkun teistä tänään ajattelemaan, että jos tää mun esitelmä saa yhdenkään teistä muuttamaan toimintatapoja, muuttamaan ajattelumalleja, niin mä oon onnistunut siinä, miksi mä oon täällä tänään. Ja mä vaan pyydän, että te jaksatte kuunnella mua, kun mä höpötän täällä edessä. Ja mä todella toivon, että tästä on edes jollekin teistä hyötyä. Nyt päästään ihan niin aiheeseen, eli puhutaan menestyksen 3 tienhaarasta tänään. Idea, plan ja action. Jos me suomennetaan ja käännetään periaatteessa toimiviin termeihin, niin me puhutaan tavoitteesta, harjoittelusta ja toiminnasta, eli ottelutilanteessa pelaamisesta. Nämä 3 tekijää on ne, mitkä loppupeleissä vie sua eteenpäin, mitkä määrittelee onnistuneen suorituksen, epäonnistuneen suorituksen, menestyneen uran tai keskinkertaisen uran. Sulla on tavoite. Sulla on pakko olla tavoite, muuten se voi olla vähän vaikea tietää, mitä sä haluat tehdä myös. Ilman harjoittelua susta ei luonnollisesti tuu hyvää pelaajaa. Eli tavoite tukee harjoittelua ja harjoittelu valmistaa sut otteluun. Ja kun nämä kaikki 3 toimii, niin sä tulet menestymään. Mä oon siitä ihan 100 varma. Ihan jokainen tää huoneessa pystyy menestymään. Oli kuka sanonut mitä tahansa, että sä et ole tarpeeksi lahjakas, sä et ole tarpeeksi nopea, sä et ole tarpeeksi vahva. Ihan mitä tahansa, niin mä oon varma, että sillä ei ole mitään merkitystä, kun sä vaan luotat itseäsi ja hoidat tän hyvin. Eli päästiin tuossa tavallaan tähän menestyksen tärkeimpiin komponentteihin, idea, tavoite, suunnittelu, harjoittelu, sama asia tässä tapauksessa. Haasteiden hyväksyminen, eli tää just, että sä et kuuntele niitä, jotka sanoo, että sä et ole tarpeeksi vahva, sä et ole tarpeeksi lahjakas. Ja sitten toteutus ottelutilanteessa, harjoittelun hyväksikäyttö. Sitten se on viimeisenä mainittuna tuuri. Osaatko joku arvata, miksi mulla on tuuri tuolla mainittuna? Edes jotain sinne ei tarvitse yhtään miettiä, että onko se oikein tai väärä asia, jos siihen ei ole. Mutta käydään mitään hajua, että miksi tuurilla on osa siinä, että menestytty vai ei. Sanoiko niin jotain? Joku? Jos joku huomaa sen, niin sitten se saattaa olla joskus tuuri. Kyllä, just näin. Joku matsi, missä sattuu olemaan kykyinen etsiä paikalla ja sitä kautta lähtee urakaan. Mulla on tästä itse asiassa toistava esimerkki toi Jesse Joronen, mua 2 vuotta vanhempi, toinen jalkapallomaalivahti, pelaa Englannissa, Fulhamissa tällä hetkellä. Sillä on tällä hetkellä polttelumpi, jos jotain, sillä on leikkaus mun mielestä ensi maanantaina. Mutta se tarina on takana. Hän on siis Simpeleltä kotoisin. Niillä, jotka ei tiedä, missä Simpele on, niin se on tuolla itärajalla päin. Keskellä ei mitään. Miten sieltä on päässyt Englantiin, Fulhamiin? Yhteen Englannin arvostetuimmista junioriakatemiasta. Oikeasti puhutaan kansainvälisesti huipputason akatemiasta ja edustusjoukkueeseen sitä kautta. Jesse on aina ollut hyvä maalivahti, se on ollut lahjakas, mutta sillä kävi vähän tuuria. Sen vuotta vanhempien maajoukkueessa kummatkin maalivahdit oli loukkaantuneet ja se pyydettiin paikalle pelaamaan ottelu Venäjää vastaan.
Ne hävisi se matsi 5-0 ja se lähti sen jälkeen Englantiin. Et sanotaan näin, että se pelasi ihan älyttömän hyvän pelin, vaikka ne hävisi 5-0, Venäjä oli vaan niin paljon parempi. Mutta Fulham kiinnostui siitä niiden kykyjen, että se oli paikalla, sanoi, että tässä olisi maalivahti, joka voisi olla ihan potentiaalinen tulevaisuuden huippu. Ne kutsui sen leirille ja se poiki sopimukseen. Ja se asui sen jälkeen täällä 2 vuotta Helsingissä, vuoden Helsingissä se asui. Kävi opiskelemassa vuoden Mäkelän lukiossa ja pelasi Tulirovan 4 ja lähti sen jälkeen maailmalle. Että tuurilla on osansa, mutta tuurilla voi myös olla toinenkin puoli, että ennen tärkeää turnausta tapahtuu loukkaantuminen tälleen. Mutta mä oon vahvasti sitä mieltä, että tuuri on taitavan puolella. Jos sä oot niin hyvä, että sä jossain vaiheessa oot valmis pelaamaan ulkomailla ammatiksi, jos sä oot valmis pelaamaan maajoukkueessa, niin sulla tulee käymään tuuria myös. Ihan 100 varmasti. Se on asia, mitä ei pidä vähätä. Jos on tavallaan enemmän asia, mihin pitää luottaa. Sun pitää luottaa siihen, että joku päivä katsomossa on joku, joka kiinnittää sun huomioon, joka yhtäkkiä sanoo, että joo hei, nyt sä oot messissä, että tästä sun ura lähtee käyntiin. Ja silloin siihen kannattaa tarttua aika moni käsi, koska niitä tilaisuuksia ei tule kovin montaa. Ja nämä asiat on ehkä, jos muuten pystytään, niin johtaa menestykseen urheilussa. Puhutaan tavoitteista, eli mitä on matkailun määränpäätä. Aika harvoin kukaan teistä tai minäkään lähden muuten vaan ulos. Lähden jonnekin, lähden bussilla jonnekin, en mä tiedä minne. Ei tapahdu kovin usein, vai harrastaako jotain semmoista? Ei, hyvä. Mut mitä harjoittelu on ilman tavoitteita? Onko sun motivaatio vetää itsestäsi joka päivä 110%? Joka treeni, joka suoritus. Onko sulla oikeasti halu tehdä sitä, jos sä et tiedä minkä takia sitä teet? Se on vähän sama asia tuon intohimon kanssa, että se voi olla, että sä rakastat sitä lajia, mutta onko sun paikka jossain muualla kuin liigassa, SM-sarjassa, maajoukkueessa, kentällä, jos sulla ei ole minkäänlaista todellista halua menestyä ja tehdä huippuraa. Mulla on ollut pari kaveria, jotka on pelannut aika pitkään niin kuin silleen, että ihan kovaakin tasoa. Ne on sanonut, että ne pelaa niin kauan kuin on kivaa. Ja se on mun mielestä niin kuin paras sääntö. Niin kauan kuin on kivaa, mutta jos se kiva ei koske niin kuin ylimääräistä harjoittelua, urheilijan arkielämää, niin sitten tie tulee nousee pystyyn. Sitten se on luovuttaminen. Sanotaan, että on varmasti helpompi jättää 10 punnerusta tekemättä, jos ei oikeasti kiinnosta niin päästä ihan huipulle, kuin jos sua kiinnostaa. Ja viimeisenä muiden kunnioitus. Se on aika epäkunnioittavaa sun joukkuelaisia kohtaan, valmentajaa kohtaan, jos sä menet treeneihin, mutta et jaksa oikein tehdä kunnolla. Tavoite ei sinällään ole muiden kunnioitusta, mutta se, että sä oot sitten ainakin tehnyt niille selväksi, minkä takia sä täällä oot. Että joo, en mä tiedä, että haluatko sen Bundesligaan, mutta mä nyt oon täällä kumminkin. Sitten puhutaan myös siitä tavoitteesta, tai tää ei niinkään liity tavoitteeseen, mutta yksi asia, mitä meille sanotaan jatkuvasti, on, että erotu. Ole jossain parempi. Ole jossain. Yksinkertaisesti vain yksi asia riittää, missä sä oot muita parempi ja sä erotut joukosta. Se voi olla sun vahvuus, tai se todennäköisesti on myös sun vahvuus, ja toivottavasti se ei ole sun heikko, minkä takia sä erotut. Mut puhutaan vaikka saattajista. Jätkä erottuu pelkästään nenänkin takia, mutta siis on myös ihan järkyttävän taitava jalkapalloja. Se on 193 pitkä. Se on silloin ihan minkä tahansa lajin huippu-urheilijan fyysiset ominaisuudet. Harrastaa, onko se taikkontakorjatkaa, jos mä oon väärässä, musta vyö siinä. Niin kyllähän se kertoo siitä, että sillä on fyysiset ominaisuudet, jotka on monta kertaa paremmat kuin muilla jalkapalloilla. Sen lisäksi, että se on huippuhyvä jalkapalloilija. Mitä se olisi, jos sillä ei olisi sitä taustaa siinä, että sillä ei olisi niitä samoja fyysisiä ominaisuuksia, sillä olisi vielä sitä samaa tai sitä erilaista ajattelutapaa, mikä sillä on kehittynyt elämän aikana muustakin kuin pelkästään näistä kamppailuleista. Siinä on hyvä esimerkki siitä, että siinä on jotain erilaista kuin kaikissa muissa huippuhyökkäissä. Siitä olette varmasti sanoneet, jotka seuraa jalkapalloa. Sitten on Messi, Ronaldo totta kai, jääkiekossa Ovechkin, Crosby, Gretzky. Kaikki niissä on ollut jotain
mikä on sitten ollut huipputasoa vielä parempaa kuin muiden. Niin ne rakentaa ne urat sen perusteella. Et sanotaan, että täällä on joku, joka on oikeasti niin vain yksinkertaisesti poikkeuksellisen lahjakas tekemään maaleja. Niin miksi tämmöinen pelaaja ei hyödynnä sitä mahdollisimman voisi? Totta kai jokainen haluaa tehdä paljon maaleja, mutta rakentaa pelinsä sen ympärille kokonaan. Hakeutuu koko ajan paikkaa, mistä voisi tehdä seuraavan maalin. Hyvä esimerkki tässä on Aki Riihilahti, okei se ei tehnyt maaleja. Siis sanotaan, että se oli keskinkertainen jalkapalloilija, mutta se luki peli erittäin hyvin, katkopeli erittäin hyvin. Ja se sanoi, että se kehitti itselleen sen, että se on erikoistilanteessa maailman paras pelaaja silloin, kun se oli huipulla. Ja se ei ollut kaukana siitä, ei missään nimessä. Se pystyi tekemään erikoistilanteista maaleja. Se oli äärettömän tärkeä Suomelle ja sen joukkueelle puolustaa se erikoistilanteita. Näin pieniä asioita voi määritellä myös, että pelaat sä Bundesliga vai pelaat sä SM-sarjaa. Sitten päästään ikuisuuskysymykseen, että miksi juuri sinä? Nyt minulla on teille pieni tehtävä. Otatte siitä viereisen ihmisen. Toivottavasti teet myös about pari määrä, jos ei ole, niin se ei haittaa. Ja kertokaa hänelle teidän tavoitteenne. Suurin tavoitteenne. Niin, ehittekö kertomaan? Tai sitten ehtii, kerrotaan vähän muutkin sinne vaan. Mut joo, anyway. Miksi juuri sinä? Seuraava kysymys. Miettikää päässänne. Miksi sä oot parempi? Miksi sun pitäisi päästä sun tavoitteeseen ja sen, joka kertoo sulle sen tavoitteen? Miksi sun pitäisi? Te on periaatteessa sama tavoite kaikilla, eikö se ole? Kaikki haluaa huippukäsipalveluista. Te haluatte maailman huipulle. Näin mä ainakin oletan. Niin miksi juuri sä tulet pääseen sillä huipulle, mutta se sun vieressä oleva kaveri ei? Miettikää sitä päässä, niin ihan vaan hetken aikaa pyörittelkää sitä ajatusta. Miksi sä tulet pääseen maailman huipulle? Miksi susta tulee maailman paras käsipalloilija? Jos mä kysyn sulta, miksi susta tulee maailman paras käsipalloilija? Hyvä. Entäs sinä? Motivaatio. Mitä siitä? Mulla on sitä. Sulla on paremmin motivaatio. Tällä hetkellä sä istut tämmöisessä asennossa, lukku päässä. Osoitatko sä minkäänlaista halua oppia tästä jotain? Et sä? Vai? Mä en sano, että sä tekisit niin, mutta tämmöiset pienet asiat. Mä olin tuon ikäisenä ihan samalla, niin en mä jaksanut kuunnella, kun joku tuli höpöttämään. Mutta siis mun pointti on, että jos teillä on jotain opittavaa tästä, niin ottakaa se. Te tuutte tarkoittamaan ihan jokaisen asian. Ja mä oon missannut ihan liian monta tilaisuutta, joka kaivaa jotain oppia jostain. Niin mä todella toivon, että nyt en ole liian myöhässä asioiden suhteen. Mutta jos mä edes pystyn opettamaan jonkun pienen asian jollekin, niin mä oon erittäin iloinen. Ja sitten kun puhutaan tästä, miksi mä oon parempi, miksi mä pääsen huipulle, niin mieti myös, että missä sä oot parempi. Missä sä oot kentällä parempi kuin sun vastustaja. Missä sä oot arkielämässä parempi kuin sun vastustaja. Nukut sä paremmin, syöt sä paremmin, vedyttelet sä paremmin. Ylipäätänsä ihan kaikki mitä sä teet paremmin. Ja sitten toisinpäin, mitä sä teet huonommin. Mitä sä teet huonommin kuin sun kaveri sun vieressä. Ja sitten miettikää sitä, että miksi sä teette sen huonommin. Kehitä siis ominaisuus, jolla sä erotut ja
ja haasta itsesi. Ole parempi kuin eilen. Tee joku asia paremmin kuin eilen. Mä haluan, että huomenna teette yhden asian paremmin kuin mitä te teette tänään treeneissä. Mikä tahansa se onkaan, tee jotain paremmin. Kuuntele valmentajaa paremmin, noudata ohjeita paremmin, hengittele paremmin, lämmittele paremmin, vedä loppuvettä paremmin. Ihan mitä tahansa. Tee jotain paremmin ja mieti, onko siitä hyötyä isossa kuvassa tai edes pienessä. Jatketaan vähän tavoitteista puhuminen. No, silti. Eli mennään siis tässä. Tavoite. Kaikilla on se tavoite, se me käytiin läpi. Sitten me puhutaan vähän, mikä idea siinä on nyt sun tavoite. Miksi sun tavoite? Semmoinen pitää olla, se on ihan luonnollista, eihän sitten siihen oikeastaan vastausta, että miksi sulla on tavoite. Joo. Niin siihen ei ole vastausta, että miksi sulla on tavoite, vaan se vaan on siinä, koska sä tykkäät jostain ja näin poispäin. Sitten semmoinen asia kuin eettiset arvot. Tietääkö joku mitä tää tarkoittaa? Todennäköisesti joku tietää, ei tää niin ihmeellistä ole. Kun puhutaan eettisistä arvoista, puhutaan semmoisista asioista, mitä arvostaa elämässä. Ihan arkielämästä, ihmisten kanssa kanssakäymisestä. Joku arvostaa rehellisyyttä, jollekin se on tosi tärkeä eettinen arvo. Ne on vähän niin kuin moraaleja. Joku tykkää siitä, että on rehellinen. Joku taas eettinen arvo, että kilpailu on se tärkeä, se mikä sytyttää. Tämmöisiä asioita. Mitä on teidän eettisiä arvoja? Heittäkää teidän jotain. Mitä te arvostatte elämässänne? Onko onnellisuus teidän eettinen arvo? Haluatteko te olla onnellisia? Haluatteko te rikkaiksi? Mitä teillä on semmosia? Vihreä paitainen takarivi. Sano yksi sun eettinen arvo. En mä tiedä. Sä et tiedä mitään? Et yhtään mitään. Pitää hauskaa. Pitää hauskaa. Se on hyvä. Onks muita? Artturi. No, se onnellisuus tulee aika tärkeää. Onnellisuus. Tekeeks tämän tavoitteen saavuttaminen sut onnelliseksi? Se tavoite mikä sulla on, jos sä saavutat sen, tekeekö sut onnelliseksi? Erittäin paljon. No niin, silloin se on hyvä tavoite. Silloin se on tavoite, mitä kannattaa ajaa takaa. Tavoitteet kannattaa asettaa sitä mukaan, millaisia eettisiä arvoja sulla on. Ja nyt kannattaa saavuttaa näiden kautta. Toisin sanoen sanotaan, että uhkapelaaja, joka tykkää pokerista, tykkää pelata Texas Hold'emia, haluaa voittaa isoja rahoja kilpailuissa, niin on 100% varma, että jos sillä olisi eettinen arvo, rehellisyys, niin se ei halua voittaa sitä rahaa huijaamalla. Nämä asiat johtaa siihen tavoitteeseen. Kuinka paljon sä olet valmis tekemään sen eteen, koska luistamalla näistä, niin sä teet sen helpommaksi ehkä päästä tänne, mutta sä lasket sitä sun omaa vaatimustasoa, se mitä sä haluat elämässä eniten, niin se vaikuttaa siihen. Sitten palaava halu ja valmius uhrautua laapautua, nämä valmentajat sanoo teille joka päivä. Mutta valmius uhrautua, siitä vielä se, että mitä sä oot, kysytään taas, sinä, mitä sä oot valmis uhraamaan sen eteen, että sä saavutat tavoitteesi? Mä en tiedä finskaa. Mä pratar finska. Nej, skitbra. Vad är du redo att offra för att bli den spelaren du vill? Mitt liv. Ditt liv? Okej. Okej. Någon annan? Någonting du är redo att offra? Vi kanske inte ska prata om liv just nu, alltså stil att jag är redo att ge upp 50 det där. Jag är redo att sluta spela PlayStation för att bli den bästa spelaren i världen. Suomenkielistä ymmärrys. Niin, ootko valmis lopettamaan pleikkarin pelaamiseen, jotta susta tulisi noin hyvä? En. Et. Kysyin vielä väärin. Onks joku täällä valmis lopettamaan pleikkarin pelaamiseen, jotta pääsis pelaamaan Bundesligaa? Nej, vet han bara något som jag skriver. Selvä.
Siitä tuli vielä semmonen, että mitä jos se on hyvä esimerkki tässä. Jos mä sanon sulle, tai mä sanon sulle nyt näin, että sä pääset Bundesliigaan, jos sä lopetat pleikkarin pelaamisen, lopettaisit sä? Et. Sinä. Lopettaisit pleikkarin pelaamisen, jos mä sanon sulle nyt, että sä pääset Bundesliigaan. Mä lupaan sulle, että sä pääset Bundesliigaan. No niin. Entä kuinka moni muu? Suurin osa. Sanotaan, että on ehkä 5 ihmistä tai 2, 3, jotka ei. Mutta se on ihan hyvä. Bundesliigan mestaruuksia voi voittaa pleikkaria. Mutta miksi se tulee vasta nyt, kun mä kysyn, että jos mä lupaan teille, eks? Sitten kun pääsette Bundesliigaan. Miksi te ajattelette, että jos mä pääsen sinne, niin se ei ole uhraus? Sä et ajattele sitä enää uhrauksena, jos te pääsette Bundesliigaan. Ei teitä siinä vaiheessa haittaa yhtään, että lopetatte pleikkarin pelaamisen. Mä en nyt sano, että lopettamalla pleikkarin pelaamisen päästä Bundesliigaan. Mut siis idea tää, että miksi vasta siinä vaiheessa, kun mä sanoin, että jos te lopetatte, te pääsette. Mustavalkoinen kyllä, mutta anyway. Mitä jos te ajattelisitte, että kun mä lopetan pleikkarin pelaamisen, mä pääsen Bundesliigaan? Huomaatteko te, mikä ero siinä on? Siinä teidän asenteessa sitä asiaa kohti. Ja nyt jätetään pleikkari sivuun, otetaan tilalle nukkuminen, syöminen, tämmönen. Kun mä syön hyvin, mä oon huomenna paremmassa kunnossa. Kun mä nukun hyvin, mä oon huomenna virkeämpi. Te voitte miettiä, että jos mä nukkuisin tänään hyvin, niin mä oon huomenna virkeämpi. Mutta silloin ei ole, koska te ette nuku hyvin. Te mietitte 11 illalla, jos mä nukun tänään yöllä hyvin, niin mä voisin olla huomenna virkeämpi. Mä olisin ehkä pelannut pari tuntia vähemmän pleikkariin, mutta mä olisin virkeämpi. Kumpi näistä asioista johtaa todennäköisemmin menestykseen? Parempi yöuni vai 2 tuntia pleikkariin? Mietittääkö te oikeasti, että kumpi johtaa parempaan tulokseen? No niin, kertokaa tää nyt. Kysymys tälle yleisesti, että kuinka monena päivänä viikossa te olette pelaamassa pleikkariin, kun te älytte, että mun pitäisi olla nukkumassa? Mä sanoin, että mulle kävi ennen tätä usein, nykyään ehkä 2-3 kertaa viikossa edelleen. Monta kertaa viikossa about? 7 kertaa. Vuodessa on 365 päivää. Niistä kaikki. Jos sä nukkuisit joka yönä 2 tuntia enemmän. 730, ei tarvitse laskea. 730 tuntia enemmän unta vuodessa. Teillä jokaisella on selitetty unen tärkeästi. Tiedätte, mitä se tekee palautumiselle, kasvamiselle, lihasten kehitykselle, kaiken tälle. Miettikää sitä määrää. 730 tuntia. Se on ihan järjetön määrä. Ja te käytätte sen mieluummin ne 730 tuntia siihen, että on ohjaajan kädessä, tuijotatte ruutuja, tapaatte muita ihmisiä tai pelatte muita pelejä. Tavoitteellisuus ei koske ainoastaan urheilua. Tämä on asia, mikä tosi monella on vaikea käsittää. Ja mä ymmärrän, että tätä ei halua uskoa tai kuunnella. Mutta mä sanon, että jos teillä on yhtä kovat tavoitteet koulunkäynnin suhteen esimerkiksi, koska se on suht helppo vertaus teidän ikäiselle ja mun ikäiselle. Jos teillä on yhtä kovat tavoitteet siinä koulunkäynnissä kuin mitä teillä on urheilussa, teillä on suurempi mahdollisuus menestyä kummassakin kuin sen sijaan, että hoidatte koulun vasemmalla kädellä, paitsi vasenkätiset oikealla kädellä, kuin siinä, että te vaan hoidatte toisen kunnolla. Ja tämä on vaikea ehkä suostua ymmärtämään, mutta mä sanoin, että tämä heijastuu siinä, että teistä tulee tavoitteellisempi, te haluatte enemmän. Ja sitä kautta, kun teille tulee tämä, että te haluatte olla kaikessa parhaita, te haluatte olla kaikessa hyviä, niin se tulee heijastumaan ihan joka asiassa. Se tulee heijastua siitä, että miten te teette ne alkulämmittelyt, miten te vedyttelette,
haluatko tehdä tänään parhaat alkulämmitteistä kaikista? Sä oot parhaimmassa valmiudessa, kun treenit alkaa. Toisin sanoen sä oot sillä hetkellä sen joukkojen paras pelaaja, koska sä oot eniten valmis siihen otteluun. Sä oot eniten valmis siihen treeniin. Kaikki tämmöiset pienet asiat, niin ne luo sitä isoa kokonaisuutta. Ja ne on helppo hoitaa vasemmalla kädellä ja vähän sinne päin. Mutta silti niillä on merkitystä. Tavoitteessa vielä se, että älä pelkästään mieti sitä Bundesligaa. Se on helppo sanoa. Mutta sitten lyhyellä aikavälillä asetetut tavoitteet helpottaa tuon pitkän aikavälin tavoitteita. Koska jos mun ainoa tavoite on, että mä pelaan joku päivä Espanjassa, Real Madridissa tai Barcelonassa, niin se voi olla aika hankalaa olla jotain motivaatio joka päivä ja ajatella, että no, joku päivä. Asetat pieniä tavoitteita, joita sä mietit joka päivä yhtä lailla, kun sä mietit sitä isoa tavoitetta. Mä oon tona ja tona päivänä mä oon näin paljon paremmassa kunnossa, mä heitän näin paljon paremmalla prosentilla tai jotain sinne päin. Tämmöisiä pieniä välitavoitteita kannattaa laittaa, ne ottaa ihan älyttömästi pitkällä juoksulla. Sitten noin uhraukset, niistä me puhuttiin, ajoajattelu, jos ajattelu, kun. Ja tämä. Kun sä kyseenalaistat itseäsi, ylipuhu itseäsi, miksi sä et pysty siihen? Jokaisella täällä on ollut tilanne, kun miettii, että ei nyt ei vaan mikään onnistu, että tänään ei ole mun päivä. Niin, ylipuhu itseäsi. Tai jos joku sanoo sulle, että susta ei tule ikinä mitään. Joku tosi kova valmentaja tai joku vetää täydellisesti edenenä, koska sä vedät jonkun asian ihan päin helvettiä. Ja se sanoo, että no susta ei ole yhtään mitään. Sitten sä alat vähitellen ajattelemaan, että mitä jos on oikeasti? Mitä jos musta ei tule ikinä yhtään mitään? Onko mä tehnyt kaiken tämän turhaan? Siinä vaiheessa ylipuhu itsesi. Kysy itsesi, että miksi sä et pysty siihen? Mä oon 100% varma, että sä löydät monta kertaa paremmat syyt siihen, miksi sä pystyt, kuin siihen, miksi sä et pysty. Koska kukaan ei ole oikeasti sanomaan sulle, mihin sä et pysty. Sä pystyt ainoastaan itse sanomaan, mihin sä pystyt. Jos sä 100% uskot itseäsi ja teet kaiken sen eteen, niin sä pystyt mihin tahansa. Päästään toiseen tiehaaraan. Suunnitteluun, eli harjoittelu ja arkipäivään. Kuulostaa varmaan kivalta tiehaaraan. Joo, nyt kaikki ylös, seisomaan. Voi. Kädet ylös niin korkean kuin saat. No niin, nostakaa niitä vähän vielä korkeammalta. Kaikilla nousi. On tää jännä juttu. Mä sanoin teille, että laittakaa kädet niin korkealle kun pystytte ja yhtäkin nostetaan itseäsi. Pieniä asioita. Ajatelkaa siinä vaiheessa, kun te vedätte treeniin, huomaatte, että teidän ajatukset vähän karkaa. Teettekö te niin hyvin kuin te voitte? Tuommoinen pieni harjoite, se ei ole suoraan sama asia, kun te olette harjoituksia, jota te oikeasti haluatte tehdä asiat hyvin. Muistakaa toi. Teettekö te ihan niin hyvin kuin te pystytte? Toi on erittäin helppo muistisääntö. Ja sitä kannattaa käyttää silloin, kun pystyy. Eli harjoittele harjoittelemaan. Harjoittele olen tosissas. Harjoittele voittamaan. Harjoittele ihan jokaista asiaa. Toisaalta kuulostaa erittäin tyhmältä termiltä, mutta on itse asiassa erittäin hyvä. Koska siinä vaiheessa, kun sä oot harjoitellut koko elämässä samalla tavalla, vähän puolivaloilla ehkä, tai ei puolivaloilla, mutta sieltä löytyisi yksi vaihde lisää. Opettele kaivamaan se esiin joka päivä, joka asiassa. Pidä se korkea vaatimustaso, koska nämä on ne asiat, jotka luo sen, että kuinka korkean vaatimustason sä pidät sitten pelissä. Nyt me puhutaan harjoittelutilanteesta. Harjoittelutilanteen on tarkoitus valmistaa sua otteluun. Tehdä susta parempi siinä vaiheessa, kun sillä on oikeasti merkitystä. Sillähän ei ole niin merkitystä, että kuinka hyvin sä suoriudut treeneissä, kuin sillä, että kuinka hyvin sä onnistut matsissa. Tällä mä en tarkoita, että teen mitään hänellä välillä treenit menee, kunhan matsit menee, koska silloin te ette pääse pelaamaan, mutta ette ole treeneissä. Mutta pointti on, että tätä kautta te pääsette siihen olotilaan, minkä te tarvitte matsissa. Liikuva harjoittelu. Kuinka moni harrastaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mitä enemmän kun katsotaan, että sitä enemmän käydään usein. 7, 8, 9. Hyvä! Mitä tää on? Mitä on mielikuva harjoittelu? Miettii tilanteen, missä sitten tässä toimii, mitä toimii itse. Hyvä.
Kannattaako epäonnistuneita asioita mielikuvaharjoitella? Hyvä. Har du fått tag på någonting? Okej, mä koitan vetää sekä suomeksi. Vad är det för svenska? Imaginär träning? Nej. Mielikuvaharjoittelu på svenska. Noin. Tack. Nu. Okej, så vi vill säga att det är fantasiträning. Du fantiserar de här situationerna. Har du hållit på med sånt? Andra svenska talare som inte förstås finns så har ni hållit på med sånt? Okej, idén är alltså att ni det där suomenkieliset savutannet mutta idén är att ni ser situationen framför er, ser vad som händer. Ni tänker på det, ni utgår från den punkten att sådana här situationer finns i matchen. Ni ser er själva vara på plan och ja, och så vidare. Och sen när ni får en sån här situation i riktiga matchen så vet ni vad ni gör, ni har redan gjort det. Men den största skillnaden är att flesta gör det bara med att tänka på vad jag gör, vad som händer, hur jag kastar boll och så vidare. Det är vad de flesta glömmer bort, att tänka på att hur ser matchen vi spelar i, hur ser den ut? Vem spelar vi mot? Hur skjorta har den på? Varför skjorta har jag på? Kommer det att finnas publik? Kommer jag att vara trött? Alla sådana här små faktorer påverkar situationen sen i slut. Det kommer att påverka att är det 500 människor att titta på eller är det 5. Det har en skillnad. Du kommer att vara under press. Du kommer att känna stressen att du måste lyckas. Öva det. Tänk på det. Öva på det. Okei. Sitten opit tuntemaan itsesi. Mä oon pahoillani, mä joudun vaihtaa vähän kielestä toiseen, mutta ei mitään vielä, että mahdollisimman kattavasti kummallakin. Opit tuntemaan itsesi. Mitä mä tarkoitan tällä? Käydään jotain pientä arvausta. Läpi heikkouksia ja vahvuuksia. Kyllä, sitäkin. Toinen on, että opit tuntemaan itsesi. Milloin sä oot hyvä? Milloin sä et ole hyvä? Milloin sulla on hyvä treenit? Miten sä oot nukkunut? Miten sä oot palautunut? Onko sulla freesi olla tänään kropassa? Semmoisia asioita, että opettele tietämään ne, milloin sä oot oikeasti tikissä, niin sanotusti. Kaaksonen voi mennä hetki siihen. Nojaa pelissä vahvuuksissa. Kehitä heikkouksia. Just niin kuin sanoit. Joo. Lär känna dig själv. Vet vad dina styrkor är. Spela via dina styrkor men det där förbättrar dina svagheter samtidigt. Idén är att du ska vara en så komplett spelare som möjligt. Men att det här är den där ena saken som jag talade om här tidigare. Att som kommer att liksom avgöra att bli en toppspelare eller inte. Det är den saken som du vill att är bättre än någon annans. Att du är bättre på att göra mål än någon annan. Samtidigt så vet du att du är sämre på att svara än någon annan. Du är sämst på det. Jobba på det. Gör det så att du är ungefär lika bra som de andra, eller bättre till och med om det är möjligt. Men gör det så att samtidigt så har du den där ena styrkan som är bättre än någon annans. För om vi har två spelare som är exakt lika bra på att försvara och allt annat, men den här ena spelaren gör en enskild sak bättre. Så det är ganska enkelt att säga att han är den bättre spelare. Så det finns sådana här små nyanser som man måste komma ihåg och som man måste ha i beaktande. Lita på dig själv, luota itseäsi. Itsevarmuus pukee myös pelikentällä. Kehitä itseluottamusta. Miten itseluottamusta voi kehittää? Hur kan man jobba på ett bättre självförtroende? Att lyckas. Hur lyckas du? Försöka. Det är en helt bra utgångspunkt. Och det är egentligen det också. Men
Vad om jag ska säga att det ska hjälpa ditt självförtroende? Jos mä sanoisin, että teidän itseluottamusta auttaa se, että ennen joka treeniä te mietitte itseksenne vaan, että vittu mä oon hyvä. Miettikää silleen, siinä vaiheessa, vaikka te ette itse usko siihen, niin alitajuntaisesti te alatte miettimään sitä asiaa, että hei, mä oon oikeesti hyvä. Tai on kyse itse suggestiosta. Onks kenellekään tuttu käsite? Ei. Itsesuggestiolla tarkoittaa sitä, että sä manipuloit itseäsi. Sä saat sun aivot toimimaan toisella tavalla kuin ne normaalisti toimis. Sä saat kehos reagoimaan eri tavalla kuin se normaalisti toimis. Esimerkiksi mä oon sata varma, että olette kaikki tehneet tätä tietämättä. Silleen, että oman pulssin laskeminen voi olla aika vaikeaa, niin kuin madaltaminen, mutta oman pulssin nostaminen on yllättävänkin helppoa loppupeleissä oikeesti. Mutta samalla tavalla, kun te mietitte, että saatte itsenne kananlihaavaksi niin sanotusti, tai että tulee kylmiä väreitä, kun te ajattelette, että te ratkaisitte mestaruuden seuraavalla maalilla. Te näette, kun te menette siellä kentällä, te näette, kun te harhautatte pari vastustajaa, te näette, kun te teette sen maalin. Se tunne, luokaa itsellenne se tunne, kun se onnistuminen tulee. Te olette tehnyt sen. Te olette maailmanmestareita, te olette Euroopan mestareita, te olette olympiamestareita, mitä tahansa. Se tunne, mikä siitä tulee, vaan pelkästään kuvittelemalla, on ihan uskomaton. Ja ajattelkaa, mitä se tekee, kun te menette kentälle sen tunteen kanssa siitä ottelusta, että joo, tänään mä teen näin. Sitä on itsesuggestio. Te pystytte vaikuttamaan teidän kehoon. Te pystytte pakottamaan ittenne hereille. Te pystytte jopa tekemään ittenne periaatteessa, tai te pystytte valehtelemaan itsellenne, että te olette iloisia. Te heräätte jo aamulla 8 alkaa kouluun. Ja te olette sillä, että ei jaksaisi. Ei oikeasti vaan jaksaisi, mutta te heräätte, nousette sängystä ja olette sillä, jes, tänään on hyvä päivä. Oikeasti te ette voisi kiinnostaa vähempää mennä kouluun. Mutta te olette vaan siellä, että jes, tänään on hyvä päivä. Tänään mä oon iloinen, tänään on hyvä koulupäivä, tänään mä opin uutta. Todennäköisesti sille, että teillä on hyvä päivä, te opitte uutta. Se on suurempi, kuin ette vaan menette sen, että bussi tulee 5 minuutin päästä, mä nukun vielä vähän aikaa. Oikeesti. Kokeilkaa tätä edes kerran. Ja niin, tässä itse asiassa hyppäs vissiin eteenpäin jo tähän. Niin, mennään takaisin harjoitteluun. Asenne kaiken A ja O, näistä mä oon puhunut ja valmentajat on puhunut niin paljon, mutta sitten lahjakkuus. Mitä te olette mieltä? Mitä on lahjakkuus? Vaihtaa lanku, demhaata lanku. Sanokaa joku. Kuka kokee olevansa lahjakas? Sanokaa nyt herreistä joku, että olette omasta mielestänne lahjakkaita. 2. 3. 4. No niin. Miksi sä oot lahjakas? Katso haitetaan lanku. Miksi? Te, jotka nostat käden, vastatkaa ihan rehellisesti. Miksi sä oot sun mielestä lahjakas? Siinä ei ole mitään nöyristelemisen tai ylimielistä, jos te nyt sanotte, että minkä takia te koette olevanne lahjakas. Mä koen olevani lahjakas. Mä oon sata varma, että jokainen tässä huoneessa on lahjakas. Mikä luo lahjakkuuden? Mitä se on? Kertokaa mulle, miksi jostain ihmisestä sanotaan, että se on ihan älyttömän lahjakas? Mitä se tarkoittar? Vad betyder det om någon är jättetalangfull eller han kommer säkert att bli en superstjärna, han är så pass stor talang. Han har potential. Exakt, vad är det här potentialet? Hur mäter man det? Hur bra? Ja, men om vi har 2 spelare här på samma nivå, de är lika bra. Hur kan man säga att den ena har bättre potential än den andra? Man kan inte. Eller va? Exakt. Om man frågar mig så tycker jag att det inte finns en sån sak som talang. Mun mielestä lahjakkuutta ei ole olemassa. Se on käsite, joka on mun mielestä täysin turha, mitä heitetään ihan liikaa ympäriinsä, mitä ei tarvitse sanoa junioripelaajalle kertaakaan sen uran aikana.
Sä oot lahjakas, mutta sun pitää kehittyä tässä ja tässä. Kivahan se on kuulla, että on lahjakas, mutta mitä mä teen sillä tiedolla? Se ei kehitä mua. Mä oon lahjakas, okei, mitä se tarkoittaa? Ei mitään periaatteessa. Se on periaatteessa sanomista, että joo, sä oot ihan hyvä. Kumpi kuulostaa kivemmalta, että sä oot lahjakas. Se antaa ehkä vähän motivaatiota tällä porukasta. Mitä se on? Miksi emme näe sitä? Unohtakaa se käsite jollain. Asenne, motivaatio, voittaa lahjakkuuden mikä päivä tahansa. Lahjattomat harjoittelijat on ihan varmasti ja sen takia ne onkin maailman huipulla. Koska niin sanotut lahjakkaat on täysin yhtä lahjattomia kuin ne. Tää on mun mielipide. Voitte olla eri mieltä jos haluatte, mutta tää on mun mielipide. Mutta jos sanotaan, että lahjattomat harjoittelijat, niin todennäköisesti ne harjoittelee enemmän kuin lahjakkaat ja loppupeleissä niistä tulee parempia. Eli ne, jotka nosti käden, kun mä kysyin, että on lahjakas, niin on ongelmissa. No ei se mitään, mutta näin. Mutta sitten kurinalaisuus. Mitä se tarkoittaa? Hillitsee itseänsä muita, noarvsaa, väräskytyä. Discipliin. Discipliin, ja exakt. Vad betyder det att man har bra disciplin? Varför måste man vara disciplinerad? Kom igen, come on, joku sanoo nyt jotain. Kurinalainen harjoitussuunnitelma. Mitä tää sanoo teille? Kurinalainen ruokavalio. Te tiedätte mitä tää tarkoittaa? Vai mitä? Onko kurinalaisessa ruokavaliossa paljon roskaruokaa, paljon karkkia ja tämmöstä? Ei. Onko kurinalaisessa harjoitussuunnitelmassa tosi paljon vapaapäiviä, kevyitä harjoituksia, tämmöstä? Ei vissi. Ei. Tää on mun pointti. Kurinalaisuus. Se tarkoittaa sitä, että sä noudatat sun tavoitetta. Sä teet kaiken sen tavoitteen eteen. Kurinalaisuus kulkee käsikädessä sen uhraamisen kanssa. Se kulkee käsikädessä tavoitteen kanssa. Olemalla kurinalainen sanat itsellesi paremman mahdollisuuden kehittyä. Totta kai mä en sano, että tää tarkoittaa sitä, että te ette ikinä saa käydä mäkkärissä, te ette ikinä saa syödä karkkia. Kaikkea tämmöistä. Totta kai te saatte. Mutta mun pointti on, että meillä ei ole varaa mennä mäkkien 2 kertaa viikossa. Meillä ei ole varaa yksinkertaisesti olla syömättä monipuolisesti terveellisesti. Meillä ei ole varaa jättää venyttelyä tekemättä joka päivä. Meillä ei ole varaa käyttää 760 tuntia vuodessa leikan pelaamiseen sen sijaan, että me nukutaan. Meillä ei vaan ole varaa siihen, jos me halutaan maailman huipulle. Sekin on parempi, että käytätte vain 100 tuntia leikan pelaamiseen. Ja nämä on siis niitä tunteja, mitä teidän pitäisi nukkua. Siihen päivään ne 5 tuntia päivässä, mitä te pelaatte muutenkin. Memento mori. Latinaa. Kun me puhutaan harjoittelusta, menestyksestä, jossain vaiheessa tulee tilanne, kun sulla menee hyvin. Kaikki onnistuu. Ihan joka asia. Milloin sulla kävi näin viimeksi? Kauanpäin. Hyvä asia. Sanois kukaan sulle, että sulla voi muuten mennä erittäin huonosti seuraavana lauantaina? Ei. Sanokaa tätä välillä itsellenne. Tässä on tarina takana. Tää on latinankielinen sanonta. Tulee ajalta, jolloin Rooma oli suurimmassa kukoistuksessaan. Ja roomalaiselle sotilaalle suurin kunniaosoitus, mitä pystyi olemaan, oli vankkuriajelu kaupungin läpi, kun kaikki roomalaiset tuli kaduille ja vaan taputti ja hurrasi tälle sankarille, joka tuli takaisin kotikaupunkiin, tai itse asiassa pääkaupunkiin. Se tulee siinä vankkurissa, sitten takana seisoo orja, siihen aikaan ne orjapöydässä. Pitää kukkaseppelетtä tämän pään päällä kunnianosoitukseksi. Suurempaa kunniaa yksittäiselle roomalaiselle ei voinut olla. Mutta Lore oli myös yksi toinen tehtävä.
se piti kuiskaa tuota lausetta koko sen matkan ajan silleen kunniaa saavalle. Tämä lause suomeksi käännettynä on muista kuolevaisuutesi. Tämä tarina, tämä idea tästä takana on se, että muista, että vaikka sulla meni viime lauantaina tosi hyvin, sulla ei ehkä mene lauantaina hyvin. Sä pääsit tästä sodasta kotiin elävänä. Ensi sodassa ei ehkä käy niin hyvin. Te voititte tämän ottelun. Teillä ei ole varaa lähteä tankkiauki seuraavaan. Pitäkää tämä mielessä. Tämä on mun mielestä ihan kiva lause. Se on aika radikaali niin sanotusti, mutta se palauttaa aika hyvin maanpinnalle ajan tulleen. Niin, se esimerkiksi, mitä itselle tulee mieleen, oli HJK Torino-ottelu. Voitettiin 2-1 Eurooppa-liigassa Torino Serie A-joukko, joka voitti meidät puolitoista viikkoa aikaisemmin 3-0. Meillä ei ollut pienintäkään jakoa siinä ottelussa. Ei mitään. Ne oli täysin ylivoimaisia, meillä ei ollut mitään saumaa saada. Me saatiin ehkä 1 laukaus maaliin päin. Vähän myöhemmin me voitetaan ne. Ne tuli täysin takia. Meillä oli parempi taktiikka siinä päivänä. Me pelattiin tosi hyvin. Niillä ei ollut mitään saumaa yksinkertaisesti meitä vastaan. Me oltiin oikeasti parempi joukko siinä päivänä. Tää kuuluu siihen kunnianhimoon. Muista. Mä otan taas tähän, mä pahoin taas. Anyway. Sä haluat varmaan, että ensi lauantaina sun menee yhtä hyvin kuin viimeksi. Eikö niin? Kyllä. Tää on kunnianhimoa. Sä haluat, että sä onnistut. Sä haluat varmaan, että sä onnistut vielä paremmin. Eikö niin? Joo. Yksinkertaista. Tätä on kunnianhimo. Kuinka monella muistaa pikkuvirhe? Hyvä! Nyt toi lausekin on ehkä mahdollisesti tuttu, mutta ei tarvi olla. Eikä haittaa, jos ei ole. Mutta siis, kunnianhimo eli se, että sä oot onnistunut, mutta sä haluat silti enemmän. Älkää ikinä jättäkö tätä pois. Se tulee olemaan teille loppupeleissä tärkeä kanssa. Se kulkee kädessä nöyryyden ja röyhkeiden kanssa. Ja mun mielestä tää lause on vaan sen takia, että sä sitoo sen kaiken yhteen. Ja tää lause sisältää kaiken tämän. Ja sitten loppupeleissä voita itsesi. Ole ensi lauantaina parempi. Ole seuraavassa pelissä parempi. Ole seuraavassa treeneissä parempi. Älä mene sinne, että mä voisin olla parempi. Ole. Luota itseäsi. Voita itseäsi. Sitten tulee se, että päästään välitavoitteeseen. Kuinka hyvältä se tuntuu, kun sä saavutat sen? Kuinka hyvältä tuntuu, kun te voitatte Suomen mestaruuden? Se tuntuu ihan älyttömän hyvältä mitä. Kun te olette tehnyt jonkun eteen töitä pitkään ja te saavutatte sen. Kenestä tää tuntuu hyvältä? Teistä ei. Älä mene yksityiskohtiin. Sä oot joskus elämässä saavuttanut jonkun tavoitteen. Älä ole markkinoilla, sä oot saavuttanut joskus. Ja tuntuu hyvältä. Tuntuu. Noniin, hyvä. Tää kaikki luo pohjaa siihen, että kuinka paljon sä pystyt nauttimaan siitä tilanteesta, kun se tulee. Sä oot kokenut sen aikaisemmin, kun sä oot itse käynyt sen tilanteen läpi mielessäsi. Sä tiedät, miltä se tulee tuntumaan. Kilpailun harjoitteleminen. Teillä joka treeni on kilpailuharjoittelemista. Varje träning för er är preparation inför en match, inför en turnering. Hur förbereder ni er? Finns det någon som har några ritualer för att förbereda sig inför en stor match? Ingen? Onko kellään mitään tapoja valmistautua ennen isoa turnausta otteluun? Saa sanoa. Okei? Joo. Ajoissa nukkumaan kerrankin. Sitten herää vähän aikaisemmin yksi FIFA-peli El Clasico. Oho, vähän jatketaan. Te voisit ruukaaksaa. Hyvä. Bra, det låter bra. Men det där att lära dig att tävla. Att
Att lära dig att tävla, vad betyder det? Hur förstår ni det? Vad betyder det åt er att lära er att tävla? Lära er att tävla, opettele kilpailemaan. Miten sä voit harjoituksessa kilpailla? Ketä vastaan sä kilpailet harjoituksessa? Voi sanoa etämmäistä kättä. Ittees. Ketä muuta? Joukkuetovereita, näin just. Kaikki pelaa samaa paikkaa. Kyllä, just näin, pelipaikkakohtainen kilpailu. Hyvä tähän, että jos sä treeneissä aio näyttää, että sä oot paremmin tällä pelipaikalla, sä et ole paremmin. Jos sä et aio näyttää, että sä oot paremmin tällä pelipaikalla, sä oot paremmin tänään. Annatteko silloin valmentajalle yhtään syytä valita teitä seuraava ottelu? Annatko? Sinä. Ei, mitä? Annatko yhtään syytä? Et. Leikkasitko oikein? Et anna yhtään syytä. Oikein leikkasit. Sä et anna silloin yhtään syytä, joten kilpaile myös itseäsi vastaan. Anna tänään se syy. Anna itselle syy olla tänään parempi. Anna valmentajalle syy laittaa sut kentälle ratkaisemaan ottelun. Se on se, mitä me kaikki kumminkin halutaan. Kunnioitus ja suhtautuminen kanssapelaajiin. Kohtele muita niin kuin haluat itseäsi kohdeltavan. En sen enempää sitä tänään raamattua. Mutta mun pointti on tässä kanssa harjoitteluissa asenne ja kunnioitus ja suhtautuminen kanssapelaajiin. Kuinka monta täällä on yrittänyt neuvoa jossain asiassa tänään toista? Kaikki voi suoraan nostaa kätensä pystyyn. Te yrititte opettaa toiselle kunnioittamaan tänään. Yes. Kuinka moni onnistui? Kuinka moni turhauttaja sanoi, että en mä osaa selittää? Mä kuulin ainakin yhden semmoisen sieltä tänään, että käyttää ihan rohkeasti pystyy muutkin. Jos sä oot itse siinä tilanteessa, että sä et osaa tätä asiaa, miltä susta tuntuisi, kun sä kysyt apua, pyydät apua ja sä sanot, että en mä osaa selittää? Ei se olisi kovin kivaa. Sä kysyt, okei, valmentaja todennäköisemmin sen selittääkin, mutta jos sä kysyt kumminkin, että hei, miksi sä oot tuossa asiassa paremmin kuin minä, mitä sä oot tehnyt sen eteen? Ja sun joukkuekaveri vastaava, että en mä osaa selittää, en mä tiedä. Se on aika epäkunnioittavaa. Ja epäkunnioittavasti tulee mieleen myös se, mikä tässä on ollut koko ajan, että kuinka tosissaan sä oot joka treenissä, kuinka tosissaan sä oot joka palaverissa, kuinka tosissaan sä kuuntelet jotain kaveria, joka tulee puhumaan teille maajoukkueleirille. Niin jos sä treeneissä oot tosissas, niin älä kehtaa vaatia sun joukkuekavereilta myöskään, että ne on tosissaan. Älä varmasti mene sanomaan, että hei kamo, tee kunnolla, jos sä ite et tee. Mutta sen sijaan, jos sun kaveri sanoo sen ja se on tosissaan ja treenaa tosissaan, niin kannattaa miettiä, että treenaat sitten tosissaan. Nämä on pieniä asioita, mutta nämä luo myös joukkuehenkeä. Se, että vedätte ihan satalaisessa jokainen, niin mä voin sanoa, että sen jälkeen on aika hyvä fiilis kopissa treenin jälkeen. Vaikka toinen jengi häviäisikin treenissä pelatun pelin, niin se parantaa sitä kuin sen sijaan, että mennään puolivaloilla ja ne pari, jotka on tosissaan, niin niitä alkaa vituttaa ihan älyttömästi, koska kukaan muu ei tee mitään. Nämä on aika kärjistetysti, mutta ymmärsitte idean. Arkipäivä. Päästään lempiaiheeseen, jota varmaan jokainen on kuullut ihan liikaa eikä halua kuulla kertaakaan enää. Pidä huoli sun kehosta. Sun keho on sun temppeli. Kenellä on jotain kireyttää, joku paikka kipeä tällä hetkellä? Melkein kaikilla. Oletko tehnyt jotain sen eteen, että se olisi paremmin? Muuta kuin pelannut FIFAa. Kuka on juonut vettä tänään tarpeeksi? Aika rohkea leikkaus. Onko näin? Tää on musta kyllä, mä näin juoda vettä. Niitä asiat. Tää ei ole rehellistä. Toivottavasti niin.
Kitteltähän se on voi paljon. Kuinka moni on nukkunut tänä yönä vähintään 8 tuntia tai viime yönä? Åtta timmar är inte sådär hemskt mycket. Du har ett helt dygn, 24 timmar. Du har ungefär 8 timmar till att sova. Hur många träningar har ni oftast? 1,5 timme, ungefär 2 timmar. Något ditåt. Då ni jobbar 2 timmar i dagen ungefär, så att säga. Skolan räknas inte. Men ni sover 8. Räcker det för en 2 timmars träning? Det räcker ungefär. Men räcker 6 timmar. Räcker det om ni spelar Pleikka ända tills klockan 1, går och lägger er. Då ungefär ni somnar lite för det 2. Sen måste ni vakna 8-9 timmar senast om ni har haft skoldag. Ni har sovit då 67 timmar. Ni har inte en chans att ni ska vara i optimal form inför dagens träning. Inte en chans. Så varför liksom kasta såna här chanser bort att vara bättre än nästa dag? Det här är små saker som påverkar sen i stora livet. Palautuminen, ruoka ja uudinnan. Kaikki 3 asiaa vaikuttaa erittäin vahvasti siihen, että kuinka valmis saat seuraavan päivän harjoituksiin. Joo, kohta päästä syömään eihän. Seuraava, mä haluan tietää, että kuinka... No joo, tähän voi vastata ihan mitä emme. Kuinka moni on syönyt koko tämän viikon terveellisesti urheilijan ruokavaliolla? Joo, reilisesti mäkään en nostaisi kättä tässä vaiheessa. Kuinka moni voi sanoa, että on syönyt niin sanotusti väärin tai epäterveellisesti enemmän kuin 2 tai 3 päivänä viikossa? Se on ylpeänä käsi pystyy takaisin. Rehellisenä. Hyvä. Hyvä. Onko sulla varaa syödä niin usein epäterveellisesti? Ei rahallisesti, vaan niin urheilusaralla. Är du från Grankulta? Ja, Men du har ju råd att köpa en egen macka om du vill. Men i varje fall, har du råd att äta sådär 2-3 gånger i veckan? Ibland. Ja, pratar vi ändå också pengamässigt eller inte? Nej, ibland. Ja, det har du rätt i. Men om du äter 2-3 gånger i veckan, vi säger genom året om du äter 2 gånger i veckan pizza. Ungefär, eller någon annan skräpmat, karkkipåsar äter man nästan varje vecka och så vidare. 2 gånger per vecka är pizza, vi säger så. Året har hur många veckor? 2. Det är 2. 2. Hättäkää nää takas kouluun. 52 veckor, 2 pizzor per vecka, 104 pizzor i året. Börjar det låta mycket? Nej. Ja. Sådär på gränsen. 104 pizzor i året. 104 Big Macar. Över 104 karkkipåsar i året. Det är massor. Det är sista slutligen ganska mycket. Det är på riktigt mycket sista slutligen. Inte tänker man bara att jag åt bara 2 gånger pizza den här veckan. Men, ja, hur många pizzor åt du förra året? Ja, 120. Det börjar låta ganska mycket. Kehon ruuhuoltaminen, lihashuolto, kuormituksen jakelu. Nämä te tiedätte, teidän valmentajat sanoo näistä jo päivittäin. Levätkää, venytelkää, tehkää huoltavia harjoituksia. Kaikki samat pääperiaatteet, mitä mä oon puhunut, koskee näihin. Miettikää, että mitä jos mä venyttelen tänään? Älkää miettikää vaan sitä, että valmentaja sanoo, että mun pitää venytellä. Mitä jos mä venyttelen? Pyörästä siitä. Tekeekö se musta huomenna paremman pelaajan? Antaako mulle mahdollisuuden huomenna kehittyä paremmaksi? Vihreätakkinen peak performance. Milloin venyttelyt viimeksi silloin? Eilen joo, hyvä. Harmaa paita. Milloin viimeksi?
venyttelyt? Venyttelykö kaikki tänään? Venyttelykö kaikki viimeksi eilen illalla? Kyllä. Ei! Ne, jotka vastasivat ei. Olisitteko ollut tänään parempia treeneissä, jos te olisitte venytelleet? Ehkä. Ehkä. Se on mahdollisuus. Käyttäkää nämä mahdollisuudet. Venytelkää. Tehkää huoltavia harjoituksia ihan omaksi iloksi, että te voitte treeneissä olla parempia. Te olette peleissä parempia. Nämä on pieniä asioita. Siis tämän lisäksi, että sanoisin, että tehkää tätä, tehkää tuota, kuinka tärkeää tämä on. Te voitte myös miettiä, että joo, mulla on pakarat vähän kipeät ja tälleen, mulla ei lonkka liiku. Ottakaa selvää, mistä sellaiset asiat johtuu. Miettikää, mitä teidän pitää kehittää teissä, mikä teidän kropassa ei toimi. Mulla on tosi huonosti liikkuvat lonkat. Mä en tiennyt tätä pitkään. Mä luulin, että mulla ei vaan niin yksinkertaisesti niin sanotusti aukea jalat. Mutta jollain se voi olla, että se johtuu jostain muista asioista. Ottakaa näistä selvää. Ottakaa selvää, mistä ne johtuu ja miettikää, kuinka iso vaikutus sillä voi olla teidän omaan pelaamiseen. Mulla esimerkiksi lonkan liikkuvuus. Mun pitää liikkua paikasta alapaikkaan meidän ihan samalla tavalla kuin teidän. Mutta mä teen sitä vaan periaatteessa sivuttaisliikkeessä ja yhtäkkiä mun pitäisi mennä niin maihin, levittää jalat niin paljon kuin mahdollista, levittää itseni mahdollisimman isoksi. Yleensä mulle käy sillä, että mä kaadun selältäni, koska mun lonkat ei liiku tarpeeksi. Mä en pysty peittämään maalia samalla tavalla. Mä en pysty olemaan yhtä isona siinä edessä, kun hyökkää vetää, koska mun lonkat ei liiku tarpeeksi. Tästä syystä ottakaa selvää, mistä ne pienet ongelmat teidän kropassa johtuu ja miettikää, kuinka paljon ne voi oikeasti auttaa teitä pelaamisessa, kun te hoidatte ne kuntoon. Ne voi olla ihan pienissä asioissa näkyviä asioita, mutta niillä voi olla loppupeleissä iso merkitys, niin kuin kaikilla tässä on pieniä asioita. Ja taas asenne. Hoitakaa ne kunnolla, jos te hoidatte niitä. Parempi, että te hoidatte niitä alun perin ylipäätänsä, kun te ette hoitaisi. Te olette urheilijoita, jokainen teistä. Oletteko te huippu-urheilijoita? Ette ole huippu-urheilijoita. Ootteko? Joku sanoo, että me ei olla vielä huippu-urheilijoita. Mikä on huippu-urheilijan määritelmä? Ei semmoista ole, ei sitä määritellä. Sitten vaan sanotaan, että toi on huippu-urheilija, näin ja niin poispäin. Huippu-urheilija tekee nämä asiat. Ja teistä jokainen voi olla huippu-urheilija jo nyt. Se ei tarvita, että te toteutatte itseänne maailman huipulle, jos näin kysytään. Te elätte kuin huippu-urheilija. Huippu-urheilija on urheilija 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivää viikossa. Se ei riitä, että nyt mä oon huippu-urheilija, treenit alkaa. Nyt mä oon hyvä. Teidän pitää olla silloin hyvin, mutta te voitte yhtä hyvin sanoa, että nyt mä oon hyvä, kun te venyttelette illalla. Kun te poljette fillariin sen 45 minuuttia, jotta lihakset palautuisi. Te voitte yhtä hyvä, että nyt mä oon huippu-urheilija. Te voitte vähän miettiä, että teillä on 2 vaihtoehtoa. Käytte pizzalla tai teette himassa vaikka hyvän kanapastan. Mietitte siinä vaiheessa, kun te teette sen kanapastan, miettikää, että nyt mä oon huippu-urheilija. Nyt mä teen tämän asian huippu-urheilija. Teidän ei tarvitse kokea olevanne huippu-urheilijoita. Leikkikää kyllä huippu-urheilijoita. Leikkikää 2 viikon tai viikon ajan, että te olette huippu-urheilijoita. Eläkää kuin huippu-urheilija. Te voitte niinku vaan leikkiä sitä. Ja yhtäkkiä te elätte kuin huippu-urheilija. Yhtäkkiä te ootte huippu-urheilijoita. Se raja on pieni leikin ja olemisen välillä. Mutta suurin ero tulee asenteessa. Yes. Nyt tässä ei mene enää kauan, päästiin viimeiseen osuuteen. Puhutaan 3. tienhaarasta, toteutus. Kuinka moni teistä kokee olevansa parhaimmillaan ottelussa? Aina. Joka viikko, jos teillä on viikoittain peli, kuinka usein teillä on viikon paras päivä sinä päivänä, kun on ottelu? Yksikään käsi ei nouse ja mä ymmärrän sen, mutta miettikää tätä. Mitä jos te suunnittelisitte teidän viikon silleen, että te olette täysin optimaalisessa tilassa, kun ottelu alkaa? Vamos disponera ja ehkä så att varje gång matchen börjar så är ni så perfekt fit for fight som bara möjligt. Det är sist slutligen ganska enkelt. Det gäller bara att göra bra det där preparationerna inför en match.
känna dig själv, som vi redan gick igenom. Lär känna dig själv. Hur mycket sömn behöver du? Hurdan mat vill du ha? Hur mycket före matchen vill du äta? Vad vill du äta? Sover du på dagen före matchen? Går du på en länk? Spelar du plejka? Vad än du gör, så hitta det rätta för dig. Gör det vad du vet att fungera. Då när du har en chans så kan du lite pröva nya saker och så vidare. Men gör det som du vet att fungera. Det är sen, minkä sä tiedät, että toimii, kun sä valmistaudut otteluun. Se on sun juhlapäivä sillä viikolla. Tää on taas tätä, mitä valmentajat sanoo aina ja sitä ja tätä ja näin poispäin. Mä toivon, että sillä on vähän merkitystä. Nyt tässä on 19-vuotias urheilija teidän edessä sanomassa nämä samat asiat, koska mulle itselleni on ollut henkilökohtaisesti kuin toiset joukkueväiset, mua vähän vanhemmat, jotka on ottanut sen askeleen, mitä mä en ollut ottanut, tuli sanomaan, mistä kaikesta tämmöistä asiat voi johtua. Tiedä miten toimii, toimi sen mukaan. Huomioi uni, ruokailu, ärsykkeet. Ja sit kuinka usein ottelussa sä tiedät, että sun kroppa on valmis, mutta sua jännittää. Vähän tämmönen, ylipäätänsä kuinka monta on jännittänyt ottelu? Har du någonsin varit nervös inför en match? Okej? Vilket är lättare? Att vara nervös inför en match och ha kroppen i bra skick eller vara sämre laget men ha huvudet i bra skick? Det är lättare att vara sämre och ha huvudet i bra skick eller vilken kanske? I have trained my mind and now my body will follow. Mä oon harjoittanut mun mieltä ja nyt mun keho seuraa. Mitä järkeä tässä lauseessa on? Miksi tää on niin osuva lause loppupeleissä? Joku sanoo nyt pienen mielipiteen. Mitäs te? Mitä mieltä? Et sä tiedä. Entäs sun viereen kaveri? Et osaa sanoa. Et osaa sanoa. Joku muu, osaako joku muu sanoa? Miksi tää on näin? Miksi tää on näin päin? Miksi ei ole toisinpäin? I have trained my body and now my mind will follow. Miksi on näin? Tää on periaatteessa vähän psykologiaa ja muutakin, mutta niin, sieltä on vertaus. Exakt. Huvud bestämmer vad som händer. Pää päättää mitä tekee. Aivot päättää mitä tapahtuu. Sulla voi olla kuinka teräksinen kroppa tahansa. Se voi olla kuinka valmis tilanteeseen tahansa. Mut sua jännittää. Sä stressaat. Siitä ei tule yhtään mitään. Mitä jos on toisinpäin? Sä oot henkisesti parempi. Sun mentaali valmistautuminen on niin paljon parempaa kuin sun vastustajalle, että sillä ei ole mitään väliä kuinka paljon heikompi sä oot, kun ottelu alkaa, koska sä tiedät, että sä voitat. Kumpi näistä parempi lähtökohta? Ehdottomasti numero 2. Right here, right now. Sitten päästään tähän. Tää on se, mihin tää kaikki rakentuu. Tää on periaatteessa se, minkä mä haluan luoda tässä viimeiseksi asiaksi, minkä mä haluan muistuttaa. Teillä kaikki on ollut päiviä, kun kaikki on onnistunut. Mikään ei ole mennyt väärin. Viime lauantaina. Kaikki on niin hyvin. Kaikki on about. Sulla on muitakin päiviä, ihan kaikki on onnistunut. On ollut semmosia päiviä. Ei tarvitse miettiä, että yksittäinen sulla. Sulla on ollut vähän fiilis, että come on, nyt kaikki menee hyvin. Ja teillä on ollut. Ja joo, muut on. Kyllä. Puhutaan flow-tilasta. Oletteko te ikinä miettinyt, mistä tämä tila johtuu? Valmennus, onko miettinyt, mistä johtuu, että pelaajilla on flow-tila? Ei. Ei, silloin kun on kaikki valmistautunut tilanteeseen. Silloin kun on valmistautunut.
Se on pitkälti näin. Mutta mistä tietää? Oletteko ikinä miettinyt, että mistä se voi johtua, että teillä oli flow-tila, vaikka teillä oli nyt vähän eri tavalla valmistautuminen kuin yleensä? Seurantakaaviolla tarkoitan sitä, että miettikää, ärsyttikö teitä joku, olitteko te vihaisia, heittekö te läppää koko ajan, vitsailikö se, kaikkea tämmöistä. Näitä asioita, olit sä väsynyt, mikä sun ärsyketila oli, paljon sä olit nukkunut, tottumukset, mitä sä oot syönyt, kuinka paljon sä oot nukkunut, otitko päikkärit, kaikkea tämmöistä. Kokeile eri tapoja, kysy kavereilta, millainen sä olit, kun sä pelasit sun elämässä parhaan pelin. Sinä, Valkoinen. Millainen sä olit, kun sä pelasit sun elämässä parhaan pelin? Et tiedä, ootko sä koskaan kysynyt keneltä? Sinä. Okei. Sinä. No, sinä vaikka. Niin Jussa. Mieti sitä tilannetta, millaiset sun tunteet oli silloin? Valmis. Sä olit valmis. Sulle oli tullut tää tunne mistä? Mitä sä olit tehnyt sinä päivänä, että sä koit itsesi olevasi valmis? Aika hyvä. Mun idea on, että löydätte tapojen kautta sen tilanteen, että te pystytte luomaan just ton tunteen ennen matsia. Mä oon valmis. Tänään mä oon paras. Tänään mä oon hyvä. Teillä on se itseluottamus mennä kentälle, olla ylivoimaisesti kentän paras pelaaja. Mutta tää teillä pitää olla vaan mielessä, että pelaatte totta kai ensin joukkueen eteen. Vai mitä? Kyllä. Kyllä. Kysy, löydä nytkin. Nää luovat den zone tilan. Nää luovat sen maagisen rajan, mitä ei ole olemassa. Puhutaan myös, te olette varmasti puhetta epämukavuusalueesta ja mukavuusalueesta. Vai mitä? The comfort zone. Kuinka moni on siinä zoneissa nyt? Mä toivon, ettei kovin moni ole, koska aika monilla on semmoinen ilme, ettei niinku huvittaisi enää olla täällä. Niin mä todella arvostan niitä, jotka ei ole siellä ja tosiaan keskittyy vaan, koska haluaa kuulla tämän. Ne, jotka on comfort zoneissa, voi olla vähän silleen, no